Tervetuloa kuuntelemaan Ihmiset historian takana podcastia. Tänään sukellamme yhden historian merkittävimmän ja inspiroivimman tieteentekijän elämään. Puhumme naisesta, joka uhmasi aikansa normeja, työskenteli äärimmäisen vaativissa olosuhteissa ja jonka uraa uurtavat löydökset muuttivat käsityksemme maailmankaikkeudesta ja loivat pohjan modernille fysiikalle ja lääketieteelle. Hän on ainoa henkilö historiassa, joka on voittanut Nobel-palkinnon 2 eri tieteenalalla. Tänään tarinamme keskipisteessä on Marie Curie. Marie Curie, syntyjään Maria Skłodowska, näki päivänvalon Varsovassa, Puolassa vuonna 1867. Tuohon aikaan Puola oli Venäjän keisarikunnan alaisuudessa ja puolalaisten, erityisesti naisten, mahdollisuudet kouluttautua olivat rajalliset. Marian perhe kuitenkin arvosti sivistystä suuresti. Hänen molemmat vanhempansa olivat opettajia. Jo nuorena Maria osoitti poikkeuksellista älykkyyttä ja tiedonjanoa. Koska naiset eivät voineet opiskella Varsovan yliopistossa, Maria ja hänen sisarensa Bronisława tekivät salaisen sopimuksen. Maria työskentelisi kotiopettajana rahoittaakseen Bronisławan lääketieteen opinnot Pariisissa ja myöhemmin Bronisława auttaisi Mariaa. Vuosia kului, mutta unelma eli vahvana. Lopulta vuonna 1891 24-vuotias Maria pääsi muuttamaan Pariisiin ja aloitti opinnot kuuluisassa Sorbonnen yliopistossa. Pariisissa Maria, joka nyt käytti nimeä Marie, eli äärimmäisen vaatimattomasti, keskittyen täysin opintoihinsa fysiikassa ja matematiikassa. Hänen lahjakkuutensa ja ahkeruutensa huomattiin pian. Vuonna 1894 hän tapasi toisen tiedemiehen, Pierre Curien. Heitä yhdisti paitsi kiinnostus tieteeseen, myös syvä molemminpuolinen kunnioitus ja rakkaus. He avioituivat seuraavana vuonna. Samoihin aikoihin tiedemaailmassa kuohui. Henri Becquerel oli vuonna 1996 löytänyt ilmiön, jossa uraanisuolat lähettivät tuntematonta säteilyä. Marie Curie kiinnostui tästä mystisestä ilmiöstä ja päätti tehdä siitä väitöskirjansa aiheen. Hän alkoi systemaattisesti tutkia eri aineiden kykyä lähettää vastaavanlaista säteilyä. Hän käytti hyväkseen Pierren ja tämän veljen kehittämää herkkää elektrometriä, jolla pystyi mittaamaan heikkoja sähkövarauksia, joita säteily ilmassa aiheutti. Tutkimustensa myötä Marie Curie teki 2 mullistavaa havaintoa. Ensinnäkin hän osoitti, että säteily ei johtunut molekyylien vuorovaikutuksesta, vaan se oli atomin itsensä ominaisuus. Tämä oli radikaali ajatus, sillä atomia pidettiin tuolloin jakamattomana. Toiseksi hän huomasi, että eräät mineraalit, kuten pikivälke, olivat paljon radioaktiivisempia kuin niiden sisältämä uraani olisi edellyttänyt. Tästä hän päätteli, että mineraaleissa täytyi olla pieniä määriä tuntemattomia, erittäin voimakkaasti säteileviä alkuaineita. Pierre Curie innostui vaimonsa löydöistä niin paljon, että hän jätti omat kristallitutkimuksensa ja liittyi Marien tutkimusryhmään. Alkoi uuvuttava työ uusien alkuaineiden eristämiseksi. He työskentelivät vuosikausia vuotavassa, kylmässä ja vedottomassa vajassa, käsitellen tonneittain pikivälkettä alkeellisilla välineillä. Olosuhteet olivat paitsi epämukavat, myös vaaralliset, sillä säteilyn terveysvaikutuksia ei vielä ymmärretty. Vuonna 1898 heidän sitkeytensä palkittiin. He ilmoittivat löytäneensä 2 uutta alkuainetta. Ensimmäinen nimettiin Marien kotimaan mukaan poloniumiksi ja toinen sen voimakkaan säteilyn mukaan radiumiksi. Marie Curie myös kehitti termin radioaktiivisuus,
kuvaamaan tätä ilmiötä. Vuonna 1903 Marie Curie, Pierre Curie ja Henri Becquerel jakoivat Nobelin fysiikan palkinnon radioaktiivisuuden tutkimisesta. Marie Curiestä tuli historian ensimmäinen nainen, joka sai Nobel-palkinnon. Palkinto toi Curieneille mainetta ja paransi heidän työskentelyolosuhteitaan. Pierre sai professuurin Sorbonnesta ja oman laboratorion, jossa Mariesta tuli sen johtaja. Perhe, elämä ja tiede kietoutuivat yhteen. Curiella oli 2 tytärtä, Irene ja Eve. Irene seurasi vanhempiensa jalanjälkiä ja voitti myöhemmin itsekin kemian Nobel-palkinnon yhdessä miehensä Frédéric Joliot-Curien kanssa. Mutta onnenpäivät saivat traagisen lopun vuonna 1906, kun Pierre Curie kuoli jäätyään hevoskärryjen alle Pariisin kadulla. Marie oli murtunut, mutta hän jatkoi määrätietoisesti heidän yhteistä työtään. Hänelle tarjottiin Pierren professuuria Sorbonnessa, ja hänestä tuli yliopiston ensimmäinen naisprofessori. Marie Curie ei jäänyt lepäämään laakereillaan. Hän jatkoi radiumin tutkimista ja onnistui eristämään sen puhtaana metallina. Tästä saavutuksesta hänelle myönnettiin vuonna 1911 Nobelin kemian palkinto. Tämä teki hänestä paitsi ensimmäisen henkilön, joka oli voittanut 2 Nobel-palkintoa, myös ainoan henkilön tähän päivään asti, joka on voittanut ne 2 eri tieteenalalla, fysiikka ja kemia. Menestys ei kuitenkaan tullut ilman vastoinkäymisiä. Curie joutui kohtaamaan Ranskassa ennakkoluuloja ja suoranaista vihamielisyyttä niin naisena kuin ulkomaalaisenakin. Hänen henkilökohtainen elämänsä joutui julkisen skandaalin kohteeksi, mikä varjosti toisen Nobel-palkinnon saantia. Ensimmäisen maailmansodan syttyessä Marie Curie osoitti jälleen käytännönläheisyytensä ja isänmaallisuutensa. Hän ymmärsi röntgenteknologian merkityksen haavoittuneiden hoidossa ja kehitti liikkuvia röntgenyksiköitä, niin sanottuja petites curies, pikkukyrjet. Hän koulutti henkilökuntaa ja matkusti itsekin rintamalle auttamaan näiden laitteiden käytössä, pelastaen lukemattomia ihmishenkiä. Sodan jälkeen Marie Curie jatkoi väsymättä työtään. Hän oli perustamassa Radium-instituuttia Pariisiin, josta tuli maailman johtava radioaktiivisuuden tutkimuskeskus. Hän keräsi varoja instituutilleen muun muassa matkustamalla Yhdysvaltoihin, missä hänet otettiin vastaan sankarina. Hän myös tuki vastaavan instituutin perustamista Varsovaan. Hän omisti elämänsä tieteelle ja sen hyödyntämiselle ihmiskunnan parhaaksi, erityisesti syövän hoidossa. Hän ei kuitenkaan koskaan täysin ymmärtänyt tai tunnustanut työnsä vaaroja. Vuosikymmenten altistuminen suurille säteilymäärille alkoi vaatia veronsa. Marie Curie kuoli vuonna 1934 aplastiseen anemiaan, jonka uskotaan johtuneen pitkäaikaisesta säteilyaltistuksesta. Hänen muistikirjansa ja jopa keittokirjansa ovat edelleen niin radioaktiivisia, että niitä säilytetään lyijyvuoratuissa laatikoissa ja niiden käsittely vaatii suojavarusteita. Marie Curien perintö elää vahvana. Hän ei ollut ainoastaan nerokas tiedenainen, joka avasi oven atomiytimen maailmaan ja radioaktiivisuuden sovelluksiin. Hän oli myös sitkeä pioneeri, joka mursi lasikattoja tieteen miesvaltaisessa maailmassa ja raivasi tietä tuleville naissukupolville. Hänen omistautumisensa, uteliaisuutensa ja periksiantamattomuutensa inspiroivat edelleen ihmisiä ympäri maailmaa. Hänen työnsä vaikutukset näkyvät yhä lääketieteessä, teollisuudessa ja perustutkimuksessa. Vaikka radioaktiivisuuteen liittyy myös vaaroja, joita Curiella ei ollut mahdollisuutta täysin ennakoida, hänen peruslöydöksensä ovat mullistaneet maailmaamme peruuttamattomasti.
Marie Curie todisti, että sukupuoli tai alkuperä eivät ole esteitä suurille saavutuksille, kun taustalla on intohimo, älykkyys ja valtava määrä työtä. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson Marie Curiestä. Toivottavasti nautit matkasta tämän poikkeuksellisen naisen elämään ja työhön. Kuullaan taas ensi kerralla.